Riiko Sakkinen, kuka sä olet nyt? Nyt mä oon täällä ihan minä itse taiteilijana ripustamassa Muna Museum of No Art-näyttelyä, mutta kesäkuussa kun näyttely aukeaa, niin sit mä oon luvannut, että mä signeeraan tuotteita, Munan tuotteita, joita siellä myydään ihmisille, jotka niitä ostaa, niin silloin mä sit joudun tosiaan ottamaan sen roolin, että mä olen tämän fiktiivisen ja dystooppisen museon johtaja. Okei. Minkälainen Museum of No Art on? Mä oon lukenut sun mission statementin ja muun muassa sanotaan, että Museum of No Art goes beyond art. Taide jää nyt museon jalkoihin. Mistä on kyse? No se on varmaan aika samanlainen joissain suhteissa kuin moni olemassa olevakin museo. Tärkein taulu monessa taidemuseossa on se iso metallinen taulu aulassa, jossa lukee sponsorien nimet ja monissa museoissa myös sitten hallituksen jäsenten nimet. Eli raha ja valta on keskiössä. Museum of No Art on vienyt tänne niin pitkälle, että taidetta ei museon sisällä tarvita enää mihinkään. Siellä on ainoastaan museokauppa. Taide on sitten museon ulkopuolella, eli mä oon kutsunut tähän 12 ihan oikeaa olemassa olevaa taiteilijaa suunnittelemaan julisteet Munalle, mutta ne ei tosiaan haittaa ikään kuin bisnestä tai viihtymistä siellä museon sisällä, vaan mainostaa sitä ulkopuolella. Eli sä haluat puhua vallankäytöstä, museoista vallankäyttäjinä ja museoiden taustaorganisaatioista vallankäyttäjinä, eikö niin? Kyllä. Mä en usko, että taidemaailma, museot, mikä taiteeseen liittyy, voi olla ulkopuolella tai itsenäisenä sitä ympäröivästä yhteiskunnasta. Me eletään globaalin kapitalismin maailmassa ja silloin taidemaailma on myös osa kaikkea sitä taloutta ja vallan pelejä, mitä yhteiskuntaan liittyy. Sä oot ilmoittanut olevasi kommunisti. Minkälainen olisi, jos jossain onnistuttaisiin rakentaa oikeasti kommunistinen yhteiskunta, minkälainen taidemuseo siellä olisi? Joo, musta voisi olla kiinnostavaa miettiä, että esittelisikö se nykytaidetta, minkälaisessa roolissa nykytaide, sen hetkinen taide olisi hypoteettisessa täydellisessä yhteiskunnassa. Tarvittaisiko taidetta? Ei ainakaan sellaista taidetta, miten mä näen taiteen tai minkälaista taidetta mä teen, joka pyrkii olemaan kriittinen ja mukana jollain tavalla muuttamassa ja parantamassa yhteiskuntaa. Jos kaikki olisi hyvin, niin silloin ehkä taiteen merkitys ainakin muuttuisi tosi paljon tai tietyllä tavalla sitä ei enää tarvittaisi. Ainakaan mua ei enää tarvittaisi taiteilijana. Riiko Sakkinen leirille sitten? Joko vaihtaisi ammattia sitten, ehkä musta voisi tulla sitten jonkun vanhan taiteen museon vaikka siivooja tai sitten voihan se olla, että mä oon vähän tämmöinen ikuinen dissidentti, että mut olisi parempi lähettää leirille. Taiteilijoiden ja museoiden suhteessa puhutaan paljon rahasta. Mitä sä ajattelet, miten museot kohtelee taiteilijoita? Ehkä joskus tuntuu siltä, että museot unohtaa vähän niin kuin sen taiteilijan siellä ja keskittyy hyvin paljon siihen teokseen. Ja se varmaan tulee koko siitä museon historiasta. Mutta nykytaiteen museo, joka tekee töitä elossa olevan taiteilijan kanssa, niin silloin tietenkin ihan erilainen vastuu kuin taas sellaisella museolla, joka työskentelee sitten vaan just niiden taideesineiden kanssa. Hyvä museo toivoisi, että se ikään kuin ei ainoastaan vaan niin kuin säilyttäisi ja esittäisi, vaan myös mahdollistaisi, tuottaisi ja tekisi just yhteistyötä taiteilijan kanssa mahdollisimman paljon.